Remo täällä ja tämä on Franchise Mode jakso 13. Oilersin johdossa sarjassa ollaan neljännen vuoden puolivälissä, 41-82 peliä pelattuna. Joukkue on aika tikissä, koska se johtaa tällä hetkellä omaa divisioonaansa. Ja koska tällä joukkueella menee niin hyvin, mulla on tällä hetkellä fanien tyytyväisyys 100, arenan taso 3, niin senpä myötä eipä oikeastaan kannattaisi varmaan alkaa tekemään suurehkoja muutoksia, tai oikeastaan melkeinpä minkäänlaisia muutoksia tässä loppukaudesta. Pidetään joukkue palaveri. Fani, me tiedät, että tästä tulee tiukka ottelu, meidän on esitettävä parastamme, älkää saako heitä pettymään. Mikä toi Dalcolle on? Ensinnäkin siis varmistetaan aika lailla se, että kaikki on, no, melkeinpä niin kunnossa täällä. Duclair on lääkärilaukulla yhden päivän, mutta muuten ei mitään kummallisuuksia täällä. Eli voidaan näyttää ne ketjut tähän alkuun, että millä tässä loppukaudella oikein mennään, kuka ei ole nyt tällä hetkellä loukkaantumisia käsillä. Täällä on Jessen Puljujärvi, ykkösketju hyökkää 88, McDavid 97, Draisaitl 89. Tämä ketju on toiminut tosi hyvin, kuten nähdään täältä. McDavidillä on 49.41 pelissä tällä hetkellä. Muuten McDavid on vetänyt aika tasaisia suorituksia tuossa viime kausilla. Dusenshopis on 91 täällä, Sam Bennett on 85, tähän pitäisi vähän paikkaa ja kaivaa jostain joku päivä, joku kerta. Duclair tulee loukkaantumisen jälkeen ykkösketju hyökkäjänä. Täällä on Bärtsi, Hansal 30 karvaa ja Browni 30 karvaa ja Dalcolle reservi. Voisi päästä tuosta eroon. Tuntuu vähän, että ei kyllä kehity enää mihinkään. Valitettavasti vaihtoarvo vaan siinä putoaa, mitä vanhemmaksi tulee. Nick Petään. Ei kehity tietystikään enää yhtään mihinkään, mutta eipä tarvii, sillä on niin kova hyökkäystietoisuus, että se pistää kyllä hulluja tehoja ylivoimalla kuitenkin. Ja koon, joten huomataan täältä, niin aika stacker hyökkäys. Sillä jatketaan Nursehkle, Bum, Liljegren, 88, Puljo, 85, Ruaa, Selänne. Mä sain kommentin, niin Selänne nyt päästä ne miehitykseen, niin mä sain kommentin sitten, että Ruaan rooli kannattaisi pitää hyökkäävänä pakkina, että se tekisi paljon maaleja. Mä uskon, että tää on kokonaisvaltaisesti parempi ratkaisu pitää se kiekollisena pakkina. Jos joku muu tekee maalit, niin ei siinä ole mitään haittaa, jos vaan pelaa omaa päähän hyvin, niin ettei päästä maaleja enempää. AHL:ssä tämmöistä kamaa, kuten muistatte. Berry pudotettiin takas farmiin. Sborrelkin pitäisi varmaan myydä jossain vaiheessa. Palautetaan mieleen taas seuran tavoitteet, eli että Stanley Cupin loppuotteluihin pitäisi muka päästä, koska joukkueen tila on mukamas mestari. Mikä muu tahansa kuin mestaruus on epäonnistuminen. Hävettävää. 30 kotivoittoa, tota pitää tarkkailla. 30 kotivoittoa pitäisi saada tällä kaudella. Areena-palvelut, niin mulla on budjetti muutenkin vähissä. Se on budjetti käytännössä loppu, niin siellä on turha tehdä oikeastaan yhtään mitään. Jotenka sen myötä niin mennään kalenteriin ja aletaan simuloimaan tästä saman tien. St. Louis, yhtä paljon tappioita, mutta vähemmän voittoja. Ne on pelannut vähemmän pelejä, ne on toisessa divisioonassa. Ne on myös aika kova joukkue, joten tästä jatketaan. Ensinnäkin vaikka tänne All-Star-taukoon asti. Michael Hutchinson aivan Duclairille asennetta. Tällä hetkellä täällä oli siis Appleby ja Gindon. Ja kun otetaan tätä Hutchinsonia, niin se on 78 overall, sillä on vähän asennemaissa, mutta sehän on tosta jo parantunut kahdella pykälällä. Ja se varmaan paranee tästä entisessään, kun kausi etenee, koska se on siellä ihan hyvä olla sen siellä. 1-0 tappio. Näin. Ja mulla ei oo ammattilaisten tarkkaille mitään asiaa, koska tää homma menee just niinku mä oon tän kaavailu. No niin, sieltä näin. Michael McLeod. AHL:ään. Aha, Jukka Selänne. Sitten me nostamme Sborelin ylös. Joku Cale Fleury vaan tulee siihen noi. Pitää muistaa, mitä mä oon asetellut noin jätkät tonne, ettei tuu hämäännyksiä jatkossa. Rankkari häviö Losille. 6-5 jatkoaika häviö Coloradolle. Ja Buffaloa vastaan 3-1 häviö. Tässä on viimeiset 4 peliä on 3 tappiota tullut, eli ei nyt niin hyvin mene tällä hetkellä. Nashvilleen vastaan 2 peräkkäistä voittoa melkein putkeen. Tuolla on päivitä ja ylläpidä areenan tason ja fanien tyytyväisyys siis laskee tässä näin. 3-0 tappio Winnipegille, tämähän on kamalaa. Ei ole mennyt näköjään hyvin joukkueella nyt viime aikoina. No mutta Jukka Selänne on tärkeä osa joukkuettamme. Ja se loukkaantuu uudestaan. Okei. Ja näin Dallasia vastaan jatketaan rankkarin voittoon, ja jostain syystä simulaatio keskeytyy. No ei sen kyllä ole tarvinnut keskeytyä sen takia, koska Selänne loukkaantuu uudestaan. Joten olen tällä hetkellä erittäin turhautunut siitä, että McDavid loukkaantuu. Aha. Yes. Nostamme McLeodin pelaamaan silloin ykkösylivoimaa. Ja tämähän ei mitään hyvää tiedä siis. Mutta
Koitetaan kestää. Vancouveria vastaan simulaatiossa 3-0 voitto. Hyvä. Nyt on kahden pelin voittoputki. Viimeistä kolmesta pelistä, neljästä pelistä kolme voittoa. Ja saavumme All-Stars-tauolle. Ja en mä tiedä, jatketaan eteenpäin vaan tästä. Mennään pitkälle vaan. Simulaatio on kivaa. Varsinkin kun hommat pitäisi pelittää lähtökohtaisesti ihan kiitettävällä tahdilla. McDavid on taas terve. Hyvä. Ihme, että joukkue voitti silloin, kun McDavid oli loukkaantuneena. Sitten joudutaan keskeyttää simulointia ja pudottaa McLeod takas farmiin. Tilastokeskuksesta nähdään, että Calgary on kirinyt meidän johdon kiinni aika tiukasti. 97 hyökkäys, siis come on. Okei, jatketaan simulointia. Jos nyt McDavid ei loukkaantuisi tässä Tampa-pelissä, niin olisi ihan kiva. Ja se, no niin, Selännekin takas, no niin, täys jengi. Tois boorilu jotenkin inhottavaa. Mun pitää seuraavalla kerran nostaa vaikka Beeri ylös, koska siis ei tästä boorilista vaan ole kyllä mihinkään. Ja sitten pitää simulaatiokin taas keskeyttää. Tampaa vastaan. Voitto 4-1 ja voitto Buffalostakin. Oh, kato, Draisaitlu 90. Kelfleur vaihtuu Sboreliin. Mitä asiaa sulla? Ja sitten ne vaihtuu ne ketjut. Noin ne piti vaihtua sieltä. En ole tyytyväinen. No mitä sä odotit? Siis sä oot top 4 potentiaali pakki. Sun pitäis vähän niinku kehittää jossain vaiheessa tässä nyt, ja ei mihinkään. Ei vaikutusta. Jatkamme eespäin. Taas 5 pisteen johto divisioonassa tällä hetkellä. Nopeastihan siitä, kun pari peliä häviää, niin se katoaa kuin tuhka tuuleen. Menemme tänne näin. Siirto takarajaan. Kykyjen etsiä lähetetään haahuilemaan jonnekin päin Pohjois-Kanadaa vailla tietoa siitä, mitä hänen pitäisi seuraavaksi tehdä. Pistämme puolustajat ja 6 viikkoa, koska vainat. Washington, nyt otatte meiltä turpaan. Oscar Klefbom. Oho. Ja nyt kyllä haistatan Zborille pitkät ja nostan Beerin ylös täältä. Tässä nyt ei pitäisi niin kauaa mennä. Rankkari häviö. Filip Dvorak lähtee seuraavana sairastuvalle. Otamme tällä kertaa. Ei vaan, me otamme tällä hetkellä Matt Cormickin kokoonpanon seuraavana. Seuraavaksi ottelu Montreal Canadiensia vastaan, jolla on hyvin kaksijakoinen kausi ollut tähän mennessä. Ja turpaan tulee. Draisaitl on pudonnut alaspäin. Keskeytä simulaatio mahdollisimman nopeasti, ennen kuin Berillä tulee huono asenne. 4-1 häviö. Ja nyt sillä menee asenne niin kuin jo mutrusuuks, noniin. 2 farmiin lähettämistä aiheutti sitten tämän. Yhä se on se divisiona johto, vaikka yllättävän paljon on joukkue hävinnyt viime aikoina tässä, kuten huomaatte. Häviö, häviö, häviö. Tässä on 3 pelin tappio putki päällä tällä hetkellä. Ja tässä on kyllä yllättävän, no joo, mutta yllättävän kovalla tahdilla tullut nyt loukkaantumisia viime aikoina. Muuten Stroomi oli noussut nyt 7-7 jo. Se on ihan hyvä, se kannattaisi jatkaakin nousua. Jatkoaikavoitto. Ikiseen tulee vasta Winnipegistä. Sitten on Tampa vastassa seuraavana. Ja tappiota sieltä vaan seuraavana. Tampalla on nyt niin kovat maalivahdit jo. Niin, no niin, jatkoaikavoitto. Perään voitto. Hyvä, ihan niinku selkeä voitto. Kato, eka pitkää aikaa. Mutta siihen se taas jäikin, koska Tavares Klein ei kiinnosta. Huhhuh. Anaheim viikon sisään toistamiseen vastaan. Ottaako siitä revanssin? No totta kai ne ottaa revanssin siitä helposti. Ja ei tää nyt ei vaan kyllä toimi. Tää oli ihan surkea tää helmikuu. En mä kuitenkaan mitään tradeja jaksa tehdä tossa, mutta mennään nyt tässä pari peliä vielä eteenpäin. Ensin Red Wingsia vastaan. Carl Alsner. Ne yrittää kaupata Carl Alsneria takaspäin Bostonista, kun ne on niin tyhmiä näköjään siellä. Se on jo vanha jätkä ja mulla on selänteet siellä. Kyllä pakisto toimii ihan riittävän hyvin.
Hylkää toistaiseksi. Tästä tulee varmaan tappiosta sen myötä. Ihan vaan, koska hylkäsin ton vaihdon tosta näin. Eipä tullutkaan, vaan se oli 3-0. Tehdään sitten niinku kehotettiin ja vaihdetaan ruoaa hyökkääväksi pakiksi. Pidetään joukkuepalaveri. Tässä on nyt vähän vaikeeta ollut. Pukukopin kemiakin on pudonnut. Vaativaa. Ja aika vähän toimintaa. Ja Calgary on ottanut näköjään divisionassa johdon tällä hetkellä. No just joo. McDavid kuitenkin on, no, yhä yli piste per peli siellä, niin 63 peliä runkosarjaa takana. Drysdalekin aika, onhan tää ykkösketju nyt aika hyvin pelannut. Ja Nugent Hopkins ja Duclair. Benetti ei kyllä nyt enää niinkään. Tähän pitäisi saada kyllä nyt parempi sentteri. Seuraavalle kaudelle nähtävästi. Ei oikein muuta tuu mieleen. Koon ihan hyvät pisteet nelosketjusta. Puljotti paras pakkitehoilla tällä hetkellä. Ruo on kuitenkin tehnyt 9 maalia. Kuitenkin. Hei. Kuitenkin. Mutta katsoo näitä maalivahtien torjuntaprosentteja, niin okei. Samsonov on ihan ok. En mä nyt voi tosta lähteä väittää vastaan. Connor McDavid on pistepörssin kakkosena tällä hetkellä. Claude Giroux johtaa, mutta se on loukkaantuneena. Maalitykkejä 33 maalia. Tavares, kato kun se hyytyy. No okei, on se vähän taas. Se on saanut semmoisen perustahdin alle. Mutta ei nää pelaajatilastot niin kiinnosta kuin nää joukkuetilastot, kun mitä kummaa täällä on tapahtunut nyt viime aikoina. Tää divisiona on vaan niin kova. Pitää kyllä pitää se realismi mielessä, että tässä nyt kuitenkin on liiga viides tällä hetkellä kokonaisuudessaan. Tehtyjen maalien keskiarvo, se on pudonnut kolmanneksi parhaimmaksi. Päästetyt. Oho, päästettyjen maalien keskiarvo, noin hyvä. Katos. YV-prosentti kolmanneksi paras, sille ei nyt oikein voi tehdä enää mitään paremmin. Mutta tää AV 80,6. Se on yksi liigan heikoimmista melkeinpä. Ja sitten tämä tässä. Kotirekordi tällä hetkellä. 30 peliä pelattuna. Siis okei, tää nyt on ihan käsittämätöntä. Kaikki loput kotiottelut pitäisi voittaa, että se tavoite säilyisi siellä. Omistajan tavoite. Se on kyllä niin epärealistista ja mulla kyllä menisi aikaa siihen, jos mä alkaisin niitä jokaista peliä räknäämään pelaamaan, että se nyt ei vaan nyt tällä kertaa toteutunut, se omistajan tavoite, valitettavasti. Mutta käydään sitten korjaamassa niitä hintoja tässä pitkästä aikaa, koska muuhun nyt ei oikein tekemistä. En mä keksi yhtään, miten tota alivoimaa voisi tosta parantaa. Siellä on jo ne optimaalisimmat äijät. Ei vaan toimi. Joten runkosarjan päätösottelussa on nähtävästi runkosarjan ykkönen vastas. Varmaan St. Louis voittaa runkosarjan, mutta voittakoot sitten. Se on viikko. Sentään AHL:ssä pelaajat kehittyy. Täällä on Gavdin McDonaldon jo... Mikä? McDonaldon 80. Ja Stroomin voisi kyllä nostaa jo ykköseen tästä pikkuhiljaa nähtävästi näillä tehoilla. Joo, divisiona johtajasta 2-0 voitto. Ja sillä kärkeen. Mutta silti käydään sanomassa tällä kaudella jo ehkä noin viidettä kertaa McLeodille, että kuinka sen pitäisi nyt pitää jalat maassa tässä, että sinun on todistettava plää ja ei vaikutusta. Hyödytöntä. Jatketaan viikko Draisaitlella jäljellä. Jaha, Sven Bärtsi seuraavana. Jaa, kenet sitten seuraavaksi nostais? Nostetaan sen Katier sitten vaikka huvia urheilun vuoksi. Oho, näyttää tommoselta. Ja sitten jatketaan. Otetaan Chicagoa vastaan 2-0 voitto. Jahas. Okei. Kyllä toi markkinointibudjetti on ihan ok tällä hetkellä. En mä nyt siitä mene sanomaan. Ja Draisaitl backiin. Minne se nyt pitäisi oikein korvata nyt sitten? No McLeod on tuolla jo valmiiksi. Tehdään sille ovelasti, että korvataan toi Gautier McLeodilla seuraavaksi. Ovelaa. Sitten katkaistaan simulointi nopeasti tästä, ettei tule enempää tappioita, koska minusta sellaisen aiheuttaa.
on kyllä hirveä kasa pikaisia loukkaantumisia. Ai mitä pitäisi tehdä? Laitetaan Julian Gauthier vai mitä? Tää on kyllä ihan katastrofi tällä hetkellä. Laitetaan joku Gauthier sinne. No niin, toimii. No ei kyllä toimi. Pitää varmaan nostaa se Sborili kerta, kun toi Bern asenne on mitä on. Ja Gauthierille mutrunaama. No just joo. Gavdin putoo, no niin. Ja sitten pitäisi miettiä, että täällä on melkein täysin miehitys, paitsi McLeod vielä puuttuu. Hedberg on noussut samaan näköjään Niemeläisen kanssa. Oho. Hedberg ja Stromi on kehittynyt hyvin tässä, samoin kuin McDonald, koska nyt Gavdin putoo noin alas jo tuolla. Pitäisi jos sitten kaikki olisi AHL:stä ja NHL:stä terveenä, mitä nyt ei tule näköjään kyllä ikinä tapahtumaan, mutta jos olisi silleen, niin voisi tehdä AHL:ssa vaikka parhaat ketjut pitkästä aikaa. Mitäs täällä näin? Villi kortti paikassa, oma AHL-jengi näköjään vasta kiinni. Oho. En olisi kyllä olettanut. Ei se kyllä mikään hirvittävän hyvä tuo rekordi ole tuolla. Ja tuolla päivittäin ylläpide on siis 4 pykälää tällä hetkellä ongelmia, mutta ei niille nyt voi tehdä mitään. Kaikki budjetti oli mennyt jo edellisessä episodissa 6-1. Joo, New Joysia vastaan. Sboril 8-2 noussut. No, nyt otetaan kyllä asenteet alas ja aika nopeasti. Kato, selännekin on noussut kokonaisuudessa taas vaihteeksi. Nyt se on jo 8-2. Onks sillä edes... Kato, se on ihan legit, vaan kokonaisuus nousee. On se kova. Tää koskettaa keskeyttäen koskettaa simulaatiota taas. 14 pelin jäljellä ja yhä näköjään johdataan divisionaa, koska niitä voittaa nyt hikiseen pari kappaletta nyt viime aikoina tullut. Tostakin tuli näköjään säälipiste rankkareiden jälkeen. Mut hei, nyt on kyllä aika pistää sitä loppukirja silmään tässä jo pikkuhiljaa. 5-1 voitto nyt Coloradosta. Että päästään niinku oikein kunnon hyvistä asemista liikkeelle. Ja Sven Bärtsi on taas fine, joten nyt on kaikki kunnossa. Niin. No se on AHL, se tehdään ne parhaat ketjut, että siellä vähän saisi enemmän lisäpontta jengiin, koska no siis... Ei niillä nyt niin hyvin loppujen lopuksi mene siellä AHL-tyksessä. Ja sitten keskeytetään simulaatio, aita on back to back, tää on ihan kauheeta. Jokainen tappio kirpaisee, 6-1 kuitenkin Montrealista. Team is on the fly. Aha, mennään tänne pakkeilemaan. Arizona oli kuitenkin joku 4-2 häviö jotenkin tosta noin vaan. Mitä? Arizona on ihan heikko tässä divisioonassa, mutta pidetään silti divisioonan johto tällä hetkellä vielä hetken verran. Meneekö McLeodilta asennetta? Tuleeko mutronaama? No ei sentään, koska se on reservihyökkäjä. Nyt siis korvataan McCormick tästä näin. McLeodilla pistetään parhaat ketjut AHL:stä, elikkä... Järjestys oli about tommonen, kuten muistan. Mä pistän kyllä Gavdinin laitaan. Kato, Hedberg on jo 7-6. Mitä täällä tapahtuu? No joo, otetaan tästä näin. Parhaat ketjut. Oi. Katsotaan, mitä täällä kävi. Tänne tulee vaan jotain tavaresia, rehlisiä. Älkää nyt selittäkö. Painukaus pois siitä. No ensinnäkin Bensoni kyllä varmasti kokoonpano. Sitten on kyllä valitettavasti vaan yksi paikka vapaana. Ja se on kyllä niin, että se paikka menee yhä sille Cole Lindille, vaikka Kronwall ja Duke McCormick on parempi kokonaisuuksissa, koska Lindillä on punainen potentiaali. Ei pitää nyt vähän lypsää siitä potentiaalista vaihtoarvoa vielä hetken verran. Stromi on kyllä noilta statseiltaan kyllä valitettavasti näistä jätkistä heikoin, niin tainapa pitää sen kuitenkin kolmosessa. Oho, eli tässä on nyt uudet ketjut. Ihan kivalta näyttää. Ja täällä vaihdetaan nuo päittäin ja... Nuo, ei kun hetkinen, kyllä Stanleylla on niin hyvä veto, että tälle puolelle. Ja tää saa säilyä tämmösenä. Huskinsonkin on palannut siihen normirooliinsa, kakkosmaalivahdin rooliin, no voi, mutta 80 kokonaisuus siellä, niin nyt pitäisi kyllä AHL:ssä alkaa hommat taas pelittämään vähän paremmin, kuten varmaan NHL:ssäkin. 84, 82, 81 ja täällä 97, 92, 88, koska kakkosmaalivahti on siellä tonteella. Nyt mennään nyt sinne päätyyn saakka ja otetaan tästä ne. Mitä jos vaikka runkosarjan voitto, ei olisi mitään. Tässä on vielä pelejä jäljellä. Tosi otetaan pysäytyssimulointi tässä kohtaa. Katsotaan 1, 2. Tosin tässä jotenkin kummallisesti, niin on vieläkin se sauma, että jos voittais kaikki kotipelit loppukaudelta, niin silloin saisi sen omistajan unelmien täyttymyksen sieltä, mutta mä nyt en siihen lähde. Tuossa on kuitenkin niin monta peliä vielä jäljellä.
Ja nyt, joo, nyt tässä vaiheessa 43 voittoa, niin kyllä nyt pitäisi tämä loppukausi painaa tästä. Vancouver, se oli kova paikka sille. Vancouver oli siinä viilikorttipaikassa kiinni. Tää on onneksi aika lyhyt loukkaantuminen. Liljegren on noussut 89 tällä välillä. Nurseno, se on kyllä jotain ihan asenneplussaa vaan sillä siellä. Mitenköhän sujuu Gatierista? Nyt tuli siirto sentterin tontille, koska se aloitukset on ihan riittävät tän joukkueen sisällä. No niin, seuraava matsi Dallasia vastaan. 4-0 voittoja, vieläkin on näköjään chanssit. Nyt on kotipeli Washingtonia vastaan. Ja saadaan just Nugent Hopkins kai siihen. Jos oikeasti se menee tiukille, että joku 2 tai 3 peliä, 3 kotipeliä, niin kyllä mä sit jaksan räknää sen. Mut en kyllä muuten, jos nyt tulee Washingtonille tappio jo tässä vaiheessa. Washingtonista, ja ne ei hoitanut sitä, ja se oli siinä. Calgary on se vaan niin kova, mut se on kyllä pelannut huomattavasti, en ei kun silloin niitä jatkoaikatappioita niin paljon. Pidetään joukkue palaveri nopee. Pudotuspelipaikan varmistaminen on vain puoli taistelua, meidän on pelattava loppu vahvasti, se on just näin. Hyvä Kooni, sä tajusit mitä mä... Sä hoksasit, sä hokasit, sä dokasit mitä mä olin höpöttämässä tässä. Jätkät, hei, tässä on nää 8 peliä, koettakaas nyt selvitä runkosarjan loppuun tästä näin. Jätetään muutama peli varaa. Toi on koti, vieras, koti. Tossa tulee viikat 3 kotipeliä kaudelta, niin kattellaan siinä sitten, jos nyt ei tulisi loukkaantumisia tässä. Ja pahalle viholaiselle, Calgarylle hävitään. Ja sitten hävitään Dallasille, mä ennustin se, sitten hävitään varmaan seuraavaksi Vancouverille ihan huvikseen. Ei sentään, mutta kyllä San Joselle tulee nyt tuplapeleistä. Jaha, Klefbom runkosarjan loppuun asti sivussa, jes, melkeinpä. Mä olin kyllä melkein heittänyt tähän, että jos ei olisi näitä loukkaantumisia ollut niin paljon tässä. Jopa joku McDavid kävi siellä, niin mutta... Kun siinä vaan on silleen, että jos se ei olisi ollut näitä loukkaantumisia, olisin kyllä väittänyt, että olisi kyllä runkosarjan voitto napsahtanut tilille oikein ylivoimaisesti. Ja nyt jatkoaika häviö. Mm-hmm. Ollaanko edes kiinni Division 1-paikassa? Vähän epäilyttää. No pisteen turvi joo. On se hyvä, kun sen 100 pistettä puhkoo, ja McDavidkin on aika vireessä tässä lopussa. Koko liigassa 2:ntena, mutta kyllä se St. Louis Blues nyt otti sen runkosarjan voiton nimiinsä. Valitettavasti. Ja täällä on, että 4 kotivoittoa puuttuu, kun 3 kotipeliä on jäljellä. Ja mistä vetoa, että Edmonton nyt voittaa ihan huvikseen noin 3 vikaa kotipeliä silleen, että siitä tulee kivasti se 29 kotivoittoa tältä kaudelta. Niinku ihan vaan silleen, että tää pelimuoto oikein osoittaa sitä keskisormea suoraan päin mun naamaa ja oikein poraa sitä siihen. Pudotuspelipaikka nyt on kuitenkin niin varmistunut, mutta mun nyt vähän inhottaa tossa, että jos Calgary nappasee sen divisiona mestaruusvoitonkin vielä meitin nenää edestä. Jos nyt tästä San Joseta vastaan ihan huvikseen voitto, kyllä. Joku slepysevi. Mä en edes katsoa, kuinka pitkä loukkaantuminen se oli. Saattaa ollakin jopa aika pitkää. Kaikki nousee tuolla pykälällä ylöspäin. Ja sitten jatketaan Minnesota peliin. Ja tämä on taas kotona. Jotenka oletan, että te pystyisitte tämän hoitamaan, kun meillä on se 8 voittoa tällä hetkellä, tällä kaudella enemmän. Ja ne hoitaa sen, ja tämähän näyttää mukavalta tällä hetkellä. Viimeiseen 2 peliin runkosarjassa AHL:ssa on ketjut kunnossa. Fanityytyväisyys on pudonnut ja pudonnut putoamistaan tässä. Tosin omistajan tavoitteessa on kyllä tyytyväisyys mahtavaa, vaikka ei siellä tavoitetta saavutettukaan. Joukkueen myymällä ylläpito 9/100. Hävytöntä. Fanityytyväisyys joukkueen myymällään olematon. Toissijaiset tavoitteet ei vaan nyt toimi. Niin, sehän se siellä oli. Aivan. Huomaan kyllä, että AHL-jengi on nyt vähän petrannut sitten viime näkemän, niin siis ihan noista tilastoistakin. Ei oo totta, olisiko mulla oikeesti ollut varaa tehdä täällä jotain? Oho. Ai, oli varaa kuitenkin. Miten mä oisin muistanut, että ihan kun mulla ei olisi ollut varaa täällä? No, korjataan siitä. Nyt siellä ei kyllä ole varaa enää kyllä yhtään mihinkään melkeinpä. Paitsi parkkipaikka 2. Joo, korjataan. Calgarylla on enää 1 peli jäljellä, jotenka me otettiin divisiona mestaruus ja runkosarjan 2. tila tältä kaudelta. Kun tässä edetään lopulta runkosarjan loppuun ja kaiken kaikkiaan, niin kyllähän tätä nyt voi pitää aika hyvänä suorituksena, sanoisin.
Ja pudotuspelejäkin varten saadaan täysi joukkue käytännössä kasaan, kun Klefbomkin tervehtyy. Jotenka tähän vaikuttaa yllättävän hyvältä edetessä kohti pudotuspelejä, mikä sitten tulee olemaan seuraavan videon paikka. No mutta, viimeiseen runkosarjapeliin, katsotaan saadaanko katkaistua. Ei saada, siitä tuli kuitenkin 5-2 voitto vielä runkosarjan voittajasta St. Louis Bluesista vielä vikassa pelissä. Pudotetaan Sboril vielä farmiin. Fanityytyväisyys nousi 5 pykälällä, kun pisti vähän pieniä korjauksia sieltä. Sboril on näköjään taas pettynyt siihen, että hän joutui farmiin. En ole kovin tyytyväinen. Miksi täällä AHL:ssä muuten tää, niinku, tää joukkueen kemia nousee ikinä yhtään mihinkään? Se on aina joku 7-5 täällä. Mä en tajuu. Tiedän, että kaikki voi muuttua nopeasti. Ei siis löydä sillä vaan kovaa ja kaikilla vaan asenne vaan pamahtaa sieltä. Ja reagois nyt, ei vaikutusta. Onko se niinku sama aina, että se voi muuttua, kun asia on sama suhteessa? Vai mitä kummaa? AHL:ssä melkein kaikilla on parempi kokonaisuus kuin mitä voisi olettaa. Mitä Hutchinson on nyt tällä hetkellä taas on ongelmana siellä? Mikä on sun ongelmaa? Kuten tilastokeskuksesta huomaa, niin yllättäen joukkue on noussut oman divisioonassa kärkeen näillä pienillä muutoksilla, mitä tehtiin. Siis parhaat ketjut osastolla ja sitten vielä vähän järkkäiltiin sieltä, että ei katsottu niin paljon nyt sitä, että ketkä on hyviä kehityspotentiaalia, jätkiä, vaan ketkä osaa tehdä tulosta, niin yhtäkkiä AHL:ssä meneekin hyvin taas vaihteeksi. Ja San Jose Sharks tulee vastaan pudotuspeleissä taas. Eikö ne tullut tossa hiljattain taas myös vaihteeksi myöskin? Epäonnistui, sinne meni 20 tonnia Kankkulan kaivoon. Ja aika peli olisi jo tänään. Pidetäänkö joukkuepalaveri jo valmiiksi, kun jatketaan tästä seuraavasta videosta sitten kuitenkin, eikä mennä tohon enää. Pidetään vaan, eipähän unohdu sitten seuraavassa videossa. Jotenka, kuulkaaspas, jätkät, se on nyt silleen, että olipa kyseessä tämä ottelu tai 7. ottelu hallan parasta peliä, niin joka ikinen ilta, ja Bennett tajus. Bennett, you got me. Tossa on playoff-sarjat, Calgary, Vancouver, St. Louis, Nashville, Winnipeg, Dallas, Florida Islanders, Boston, Tampa, Capitals, Rangers, Philly, Columbus, ja paras hyökkäys liigassa lähtökohtaisesti, koska McDavid. Koska McDavid on jumala, mutta ehkä se näemme jopa tilastoista täällä, kun katsotaan. McDavid 96 pistettä. Jätkähän pamautti ihan huolella tällä kaudella. Voittiko pistepörssin? Voittiko runkosarjan pistepörssin? Vai oliko siellä joku Giroux lopulta? Älä sano, että siellä on joku Giroux. Sano mulle, että McDavid on ykönen. Ja kyllä se oli ylivoimaisesti. Kattokaa nyt, missä tää Giroux on täällä. Giroux hyytyy. Okei, Giroux loukkaantui. No just joo, oli sille pistekeskiarvo kyllä ihan ok. Mut McDavid vaan tykitti täältä ihan ylivoimaisen pörssivoiton. Hei muuten, voittiko jopa maalipörssin? Kyllä, jaettu maalipörssin voitto McDavid Benni pelirakentajan tontilta. Syöttöpörssissäkin niin, no, joku Ivan Provorov täällä. 88 syöttäminen, hää? Plus 37, plus miinus tilaston ykkönen, vaikka siinä nyt ei mitään teekään. Joku Markus Graal on 89 kokonaisuus ja 80 pistettä. What? Nää tilastot aika hauskoja täällä. YV-maalit, Tavares, McDavid 12. Voittomaalit, joku Barkov, Zibanejad. Kuka on sniperi? Benni, Tavares, McDavidkin laukoo. Huomaat, ketkä on pakkeja. Carson Hedman ei saa mistään sisään näköjään. McDavid paras laukaisuprosentti kovista jätkistä, okei. Okay. Aloitusprosentti 55,3, aloitukset 85. Parhaat aloitukset ykkössentteristä Patrick Bergeron 58,6. Sitten meillä on Hanzaa lomassa jengissä kova aloittaa 87, no pakko olla. Eniten tanklauksia Colton Pareko 204. Chikrin saat ihan huono. Oliko siellä joku hyökkääkin jossain? Atanasi on kyllä ihan huono, mutta kiekoristot Patrick Kane, mitä ihmettä. Pakkien pistepörssissä Provorov 66. Carlson noin vähän ja Gostisbehere takoo näitä maaleja. Mitä 27 maalia pakin tontilta Shane Gostisbehere. Maalivahdeissa voittotilaston ykkönen on varmaan joku Jake Allen täällä. Pitäisikö veikata? No ei, Jake Allen oli kakkosena. Ja sit Thatcher Demko, mut Demko pelasi niin paljon pelejä. Miettikää nyt, kattokaa. Jones, Demko, Samsonov. Kyllä San Jose on kova tiimi ja se tulee taas vastaan jo ekalla kierroksella.
Mutta kun katsokaa nyt eniten voittoja, niin samasta divisioonasta kaikki nämä jätkät täällä. Tää on ihan älytöntä. Siis jos kelataan vielä vähän alemmas, niin okei, nyt menee kyllä jo vähän isommaksi erot täällä, mutta sitten tulee Anaheimin Gibsoni tuolla. Ykkösmaalivahdeista isoin päästettyjen maalien keskiarvo Anton Forsberg. No niin, se on Ottawas nykyään. 2,95. Ja paras Holtby 1,95. Joku Husso täällä. Ja joku Jacob Markströmkin, Jakob. Miksi mä sanon Jacob? Mitä mä oikein yritän? Olisiko täällä vaikka joku Forsberg eniten häviöitä? Eiku Crawford. Katos. Torjunta rosentti. Ykkösmaalivahdista Holtby 93,4. Voittaa Vesinan helposti. Hei, missäs meidän Samsonovi on täällä? Mitä? Tossa vasta. Ihan huono. Höh. Nolla pelei kuitenkin ihan kivasti. 10 paras. Varlamov, Samsonov, venäläismaalivahdit. Tässä on Bobrovskikin vielä, niin venäläismaalivahdit tehoilla. Tulokaspistepörssin ykkönen oli tällä kaudella Josh Hosan 67 pistettä. Serbak kyllä ihan hyvin tsemppasi tuon loppukauden kyllä, koska siinä oli alkukaudesti iso ero Hosan ja sitten muiden kohdalla. Torontossa taas joku Timasov tulokkaana täällä. DeBrusk, Merkley, Robin Salo pakin tontilta 38 pinnaa. Häh? Nolan Patrick. Ykkösvaraus ei oikein ole ottanut siipiä alleen tässä Anaheimissa. Liljegreni pistepörssissä tuolla vasta. Höö. Ja Dal Collekin oli tulokas olevina. Juolevi, 87 kokonaisuus. Joku Kapanen pelasi lopulta 57 peliä. Tulokasmaalivahteja nyt ei voinut niin paljon olla, paitsi että oli. Tässä oli siis tää oma joukko, ja McDavid 96, Nugent Hopkins 74, Draisaitl pikkuloukkaantumisia 69 pistettä, on sekin kyllä hyvin, kun katsoo täältä, miten jätkä on kehittynyt, 54-61, okei tossa jo, mutta nytten uran paras, 69 pistettä. Puljujärvi niinku pamautti tällä kaudella ihan huolella, 36 oli aikaisempi, ja toi eka kausi oli AHL:ssä. Duclair 62 pinnaa. Tossa ottelumäärässä on aika hyvin. Sitten tulee iso ero. Petaani on 42 pinnaa, koska Benet ei päässyt lopulta mihinkään, vaikka oli kakkosentteri. Kooni hyvät tehot. Browni hyvät tehot. Liljegren paras pakki. Puljotti vähän hyyty. 25 pistettäkin joku Dal Colle täällä. Klefbom, Ruaa. Pakit tulee täällä näin. Ruaa teki lopulta 2 maalia lisää, mutta se oli ihan ok, että se roolivaihdos. En mä nyt tiedä, vaikuttiko se mitä. Ver, Selänne, Sboril, Katier pelasi 2 peliä ja sitten tämä McLeodin statsit on ihan jänskät täältä, kun katsotaan 45 peliä AHL:ssä ja 19 peliä NHL:ssä. Sain ihan hyvän tasapainon tohon kyllä omasta mielestä. Suppa on 9-4-1, Samsung 42-23 ja prosentitkin suppanina nyt ei mitään ihmeellisiä ollut. Mutta se on kokonaisuus hyvä, niin siihen pitää luottaa. Ja se on kyllä aika huikeeta, että no 8 tulokasta pelas. 3 niistä jopa vakiokokoonpanossa. Subankin on niinku mukamas tulokas maalivahti vielä. Mut mä en nyt jaksa odotella noita AHL-tilastoja seuraavaan videoon, niin katsotaan täältä saman tien AHL-tilastot muutenkin. Gatier on kyllä pistänyt hulluja tehoja AHL:ssä tällä kaudella. Ei kyllä olisi pitänyt. Mun mielestä. No sillä on kyllä hyvä veto, se on kyllä pakko myöntää. Gavdin. Oho. Ver tuli vasta kesken kaiken, mutta silti pakeista parhaat tehot selvästi. Sboril on kyllä Thiel. Herranen aikaisentä. Duke McCormick 12 pinnaa 22 pelissä. Ihan hyvin. Kruunval pelannut yhden pelin. Täällä, koska en tiedä missä kohtaa toi trade tuli, mutta Gindon on pelannut vieläkin enemmän pelejä. Kun mitä Hutsee Hinsoni, ja on se nyt pelannut paljon paremmin, tai no ei nyt sanois, vähän paremmin. Ja koko AHL:n pistepörssiä aika hyvin kato Gatier tossa noin tonteella. Kun täällä on joku Verhaeke 65 pinnaa, joku Drew Stafford pudotettu sinne. Gatier johtaa AHL:n maalipörssiäkin vielä kaiken hyvän lisäksi. Kyllä pitäis noilla tehoilla kyllä vähän kehitystäkin näkyä. Pörkkölä kyllä. Pitäis kehittyä, Gatier, sillä on eliitti siellä. Ja tästä lähdetään sitten kohti pudotuspelejä, mutta varmaan pitäis vielä hinnat korjata pudotuspelilippujen hinnoiksi, että saa vähän prohviittaa.
prosenttia. Täältä otteluliput, joo, selkeästi täältä heti 103 kyllä nousee. Joten seuraavassa videossa 2020 NHL playoffit Edmontonin näkökulmasta. Luotetaan siihen, että tänä keväänä mennään pitkälle. Neljäntenä vuonna paras saavutus tähän mennessä Stanley Cup-finaalin tappio. Mutta muuten, niin silloin jatketaan. Mutta tältä erää tää oli tässä. Näkemiin. Ja loppas.